Moikka! Tällä videolla olisi tarkoitus nyt tehdä tämmöinen violetti halo-meikki, mihinkä Instagramissa pääsitte itse vaikuttamaan, eli sen mukaan on tehty oikeastaan tämä koko video. Eli siellä oli muutamia kysymyksiä mulla ja sitten niiden pohjalta on tämä meikki tehty. Joten jos sinun kiinnostaa nähdä, miten tällainen meikki syntyy ja miten tämmöinen halo glitter meikki tehdään, niin jatka katselua ja samalla vähän höpötellään tämän hetken ajankohtaisista asioista ja kaikkea, mitä on mielen päällä, niin kiva olisi nähdä keskustelua, että saa sitten tonne kommenttiakin laittaa siinä, jos tulee jotain mieleen. Merkkaan kaikki tuotteet tuonne alas, osa niistä on saatuja ja niiden kohdalla on myöskin sitten merkki, että tiedätte, mitkä tuotteet on saatuja ja mitkä on ihan itse ostamiani. Ja osa linkeistä on affiliate-linkkejä, nekin on myös merkattu sillä tähtimerkillä sinne, niin sitten jokainen tietää, että kyseessä on mainoslinkki ja emme harrasta piilomainontaa. Mut mennään katsoa, miten tää meikki syntyy ja höpöttelemään kaikesta mahdollisesta. Aloitetaan sitten se silmämeikkiä tekemään ja minulla on nyt luomenpohjuste ja kulmat laitettu jo valmiiksi. Ja minä aina itse mietin, että niinku miksi tubettajat tai niinku meikkivideoissa tehdään sitä, että tehdään luopohjusteet ja kulmat valmiiksi. Yksinkertaisesti siitä syystä, että on vähemmän editoitavaa, eli saa nopeammin sen video editoitua. Eli minä olen tuolla minun Instagramissa tänään kysynyt, että vähän sävymaailmaa ja tähän meikkiin, että mitä siihen laitetaan. Ja sitten vähän tästä videostakin, että minkälaista haluatte. Ja siellä nyt ainakin viimeksi, kun katsoin, voidaan tästä tarkistaa vielä, niin oli, että haluttiin vähän semmoista niin kuin meikkailua ja höpöttelyä, että ei semmoista ihan pelkkää puhasta niin kuin, tutoriaalia tehdä tästä videosta. Ja sävy. Minä olen kysynyt täällä, että minkä sävyisen meikin, niin kuin tästä, minkä semmoisen meikin tässä niin sanotusti haluatte. Ja tässä on, että musta, pinkki, violetti tai ruskea. Ja minä tajusin vasta jälkeenpäin, että olisi tehnyt laittaa oranssi, koska se olisi ollut kans kiva tehdä. Mutta näistä tällä hetkellä johtaa violetti. Aloitetaan. Minä olen tähän varannut jo valmiiksi Huda Beautyn Amethyst Obsession. Tämä on aivan ihana violetteja sävyjä sisältävä lumiväripaletti. Sitten mulla on täällä Anastasian pari palettia, mulla on Amretsi ja Norviina. Elikkä minun kaksi suosikkipalettia ehdottomasti. Ja nyt sitten päästään aloittamaan. Mulla on Luxien 213 Eyeshadow Shading, tämmöinen sivellin. Otetaan vaikka toi tuolta yläkulmasta, niin otetaan tää semmoiseksi häivytyssävyksi. Itse asiassa pohjalle pitää vielä laittaa joku semmonen ihonsävyinen tämä base-sävy. Niin laitetaan se vielä tonne pohjalle. Eli tällä saadaan sitten häivyteltyä helpommin noi. On vieläkin vähän kostee tää sivelli. Nää joskus nämä synteettiset siveltimet, niin näitä on millään kuivuuton puhistusaineen jäljiltä. Eli tää on ihan toi base-sävy. Ja mie laitan sen tohon niinku, tai siis ton luomivaon yläpuolelle. Että saan häivyteltyä sitten. Eli nyt me päästään sitten siihen tähän sävyyn. Mie on tosissaan nyt ollut pari päivää sairaslomalla. Mulla tuli silloin sunnuntai-iltana nousi kuumetta ja kurkku oli vähän kipeä. Ja vähän ihmettelin itsekin, että mitenkä niin kuin jotenkin niin helposti nousi kuume. Et vaikka oli vaan ihan vähän sen niin kuin kurkku kipeä. Ja se oli sitten sen maanantain. Ja koska olen töissä terveydenhuoltoalalla ja koska elämme vuotta 2020, niin minun piti sitten lähteä käymään koronatesteissä. Ja kävin siellä sitten silloin maanantaina semmosessa drive-in-testissä ja on se kyllä epämiellyttävää. Minä jotenkin ajattelin, että se ei olisi ehkä ihan niin pahaa, mutta siis se tuntui ihan tosi tosi epämiellyttävälle. No siis joo, kyllä siitä selviää, ei se siis ole niin kuin mitään maata kaatavaa, mutta ei se kyllä mikään miellyttävä testi ole, mutta kyllä se sitten saatiin. Mie luulen, että mulla on muutenkin noi niin kun nenän ontelot tuolla muutenkin, vähän semmoset ahtaat, koska mulla on tosi paljon allergiaa ja kaikkea semmoista, että ne on varmaan silleen vähän niin kun turvoksissa aika kroonisesti, niin varmaan senkin takia se tuntuu aika epämiellyttävältä, että sinne sullotaan pumpulipuikkoa. Selvisin hengissä, ei ollut niin kamalaa. Tuloskin tuli tänään ja oli negatiivinen. Ei mitään hätää. Ja nyt vähän laitan tännekin tätä. Rakennetaan tällä nyt vähän ensin semmoista pohjaa, mihinkä sitten päästään se semmonen halo-systeemi tekemään.
jo viime aikoina käynyt aika paljon lenkkeilemässä. Siis minä olen innostunut ihan... Tai oikeastaan niin kuin, se lenkkeily ei ole se asia, vaan se, että minä kuuntelen äänikirjoja tosi paljon. Ja niin kuin, niitä on ihan huippua kuunnella tolleen, kun lähtee käymään lenkillä. Niin ihan vahingossakin saattaa tulla käveltyä joku tunti. Tai jos kerran kävin 2 tuntia kävelemässä. Ihan vaan sen takia tuli niin mielenkiintoinen kirja. Niin sit sitä tulee kuunneltu, jos tulee käveltyä. Ja se on kyllä niin kuin ehkä ihan yksi parhaimmista niin kuin liikuntamuodoista, että tulee edes vähän liikuttuukin. Varsinkin nyt, kun tulee syksy ja pimenevät illat ja muut, niin sitten saa ehkä motivoitua itseänsä paremmin sinne lenkille, kun on joku tämmönen hyvä äänikirja, mitä kuunnella. Mulla on siellä vähän sitä niin kuin Halo-pohjaa, eli mä oon jättänyt tosta keskeltä luomet, en oo niihin laittanut mitään luomiväriä. Ja mulla on Real Techniquesin 305. Tää on siis näitä Diamond Crush, mitä nää oli nää jutut silloin yhteen aikaan. On myös edelleen aivan ihania, mutta tää varmaan saa tätä samaa sivellintä niinku. Ja mulla on edelleen vähän kostee tää sivellin. Ja tarkoituksella jätän vähän tämmönen niinku tummemman tänne ulkonurkkaan kuin tohon sisänurkkaan, että se ei tuu liian raskaaksi sitten toi sisänurkka kuitenkaan tuolta. Joskus kun tekee violettia meikkiä, niin aina välillä tuntuu, että tuleekohan tästä just sellainen. Minua on lyöty turpaan mustelmasysteemi, mutta onneksi ne yleensä kuitenkin saa silleen kivasti häivyteltyä, että ei nyt ihan sen näköiseksi. Ja tohon nyt tuli vähän tommonen läntti, mutta se ei haittaa, koska siihen tulee päälle sitten se Halo-systeemi. Jos teillä on muuten jotain äänikirjasuosituksia, niin laittakaa kommenttia, koska olisi niinku kiva, jos olisi jotain semmosia uutta kuunnelta. Mie kuuntelen aika paljon semmosia self-help-kirjoja, koska mulla on nyt tullut tämmönen valaistuminen tässä viimeisen vuoden aikana. Ehkä just kun rupesin kuuntelemaan niitä äänikirjoja. Ja jotenkin niinku se, että mie niinku haluan muuttaa mie elämää, mie en haluu jatkaa tällä tavalla, niin kuin tähän asti on jatkettu. Eli kun mulla oli tosissaan se uupumus ja kaikki, niin haluan tietyllä tavalla niin kuin voida paremmin. Niin sen pohjalta on sitten aika paljon kuunnellut just noita self-help-kirjoja. Tää on minusta aika kiva. Tässä tää vaalee. Ja toi vois ollakin semmonen pohjasävy, mikä siihen laitetaan. Sitä ennen minä taidan kuitenkin ottaa tommosen... Tai ton oikeastaan voipi vielä varmaan siveltimellä pistää. Eli mulla on itse tässä toinen luksien, tää 213. Niin otetaan tosta tota ja laitetaan tää nyt tähän niinku keskelle. Tää olikin tämmönen pinkki. Hauska miten erilaiselta se näyttää, koska tässä, siis okei joo, siis siinä on tommonen niinku pinkki niinku duochrome. Mutta tää näyttää tässä paljon enemmän semmoselta niinku peikeltä. Mut sit kun se laittaa tonne luomeen, niin sit se onkin ihan tommonen niinku selkeesti pinkki. Mutta ei tää oo, tää on kyllä ihan hauska. Ja tän mie tosissaan teen tähän niinku keskelle. Keskelle luomee hehkuvan raidan tähän. Ja sen kanssa ei tarvi olla siis mitenkään hirveän tarkka, koska ne reunat kuitenkin häivytellään. Ja mietykkään, että toi tulee toi tumma sävy vähän sen tohon niin kuin ylös. Että vaikka siihen tulee päällekin sitä hehkua, niin se ei ole semmonen ihan niin kuin semmonen tyhjä kolo siinä. Vaan että se kuitenkin niin kuin on semmonen tietynlainen muoto sillä silmällä siinä, vaan että siinä ei ole semmonen tyhjä. Vaikea selittää. Et osaa ehkä selittää tätä kauhean hyvin. Ja nyt huomaa, että tonne jää vähän tota tyhjää, niin sinne voidaan lisätä sitten tota aikaisempaa violettia tuolta liikkuvalle luomelle ja sitten samalla vähän häivyttää näitä rajoja täältä. Tämähän siis olisi ihan täysin hyvä niin kuin näinkin. Mutta koska olen minä ehkä haluan sinne vähän glitteriä. Ja minä kysyin sitäkin tuolta Instagramista, niin katsotaan kohta, miltä se kysely näyttää tällä hetkellä sieltä. Glitter-kyselyn tilanne on tällä hetkellä 28 henkilöä sanoo kyllä ja 11 sanoo ei, joten kyllä me laitetaan glitteriä tänne. Glitterinä otetaan täältä Smash Itin glitterpaletista. Tää on ollut ihan huippu. Niin täällä on tämmönen violettipohjainen glitteri, niin laitetaan sitä ja laitetaan Elfin Glitter Glue siihen alle. Tää on siis semmonen ihan huikea hyvä glitter primeri, mitä on käyttänyt ihan tosi paljon.
Mulla taitaa olla varastossakin yksi avaamaton sen takia, koska tätä oli yhtä aikaan tosi vaikea löytää mistään. Niin sitten ostin Jemikseen. Tää on siis tämmöstä niinku, tää on tämmöstä vähän tahmeeta. Ja tää pysyy ihan älyttömän hyvin. Ja me laitan sen tohon keskelle. Ihan sormella taputtelen siihen kohti, missä meillä on tuo hehkuva sävy. Ja ainahan niinku glitterin alle kannattaa laittaa jotain toista niinku, siis sävyä, niinku luomiväriä tai jotain. Koska se kuitenkin kuultaa se glitter sen verran läpi, että sitten siellä pohjalla on kuitenkin jotain sävyä. Ja mie tykkään tästä, kun tän voi laittaa tän Elfin Glitter Glue niinku tolle luomivärin päälle, ilman että se nyt niinku sotkee sitä luomiväriä. Siistitään pikkusen tota glitteriä, eli otan tän siveltimeen ja sillä koitan saada sen niinku pysymään paremmin tossa. Noniin, nythän se on jo heti siistimmän näköinen, pikkasen karis tuonne silmän alapuolelle. Tän takia mietin aina silmämeikin ennen meikkipohjaa, koska kun sieltä karisee luomiväriä tai jotain muuta, niin sitten ei mene meikkipohjas niinku pilalle. Et ensin teet hirveän työn, peität silmäaluset ja kaikki, ja sitten sinne karisee jotain tosi pigmenttistä luomiväriä, ja sitten se niinku sotkeutuu sillä. Mutta nyt me päästään sitten jatkamaan. Mie ajattelin tehdään välillä tonne alapuolelle vähän varjostusta tuolla luomivärillä, ja sitten tehdään toi meikkipohja sitten sen jälkeen. Mutta sitä ennen varmaan mie voisin ottaa ihan ton värittömän version tosta. Tää on Urban Decay, tää luomivärin pohjuste, väritön versioni. Tämän kun laittaa alaluomelle, niin pysyy muuten luomivärit ja pysyy peiteaineetkin. Semmonen kikka kolmonen. Toki jos on tosi kuiva niin kuin iho, niin sitten en suosittele, koska tää vähän kuivattaa. On Jane Iredalen Circle Delete peiteaine. Tää on siis oikeesti semmosessa vähän nätimmässä rasiassa, mutta mulla on noita testerituotteita, kun on siis ajatellut tosissaan noita sitten ottaa enemmänkin itselle käyttöön. Tiedättekö muuten, mie luulen, että seuraava meikkitrendi tai tämmönen kosmetiikkatrendi, mikä tulee siis lyömään todella isosti läpi, niin se tulee olemaan toi Clean Beauty. Ja siis mie en tiedä, tulee, siis mie on ajatellut, että ei se voi Suomessa niinku nousta semmoiseen suosioon, niinku vaikka tällä hetkellä tuolla niinku Amerikassa. Koska mie ajattelen, että Suomessa kuitenkin ollaan niin niinku valveutuneita. Mutta jotenkin, en tiedä, siis varmaan vaan kuvittelen huvikseni, että se ei täällä tulisi niinku lyömään niin kovasti läpi. Ja varsinkin, kun Suomessa on kuitenkin luonnon kosmetiikkaa semmoista käytetty niin pitkään. Mut siis Clean Beauty on nyt tämmönen uusi trendi, siis varsinkin just tuolla lätäkön toisella puolella Amerikassa. Eli tämmönen niin kun kosmetiikka, missä ei ole tiettyjä ainesosia ja niillä on aika semmoset niin kun rajoitetut ne ainesosalistat. Jonkun verran sillä niin kun vedotaan siihen, että Euroopassa on todella paljon tiukempi lainsäädäntö kuin Amerikassa. En muista tarkkoja lukuja, olisikohan ollut, että Amerikassa joku 12. Ei, en muista. En, ehkä nyt en parempi kuin en sano, mutta siis sillä on joka tapauksessa vedottu siihen, että Euroopassa on kielletty paljon enemmän ainesosia kuin vaikka Amerikassa. Ja sitten on niin kun, se Clean Beauty-brändit on sellaisia, mitkä niin kun noudattaa tämä Euroopan, plus sitten vielä tiettyjä niin kuin muita, mistä on ollut niin kuin tutkimustuloksia tai jotain muuta, minkä takia sitten niitä ei suositella käytettäväksi. Mie otan nyt taas täältä, mie otan tota tummaa sävyä. Tää on Luxien Mini Round 141. Ja tätä laitan tonne ulkonurkkaan ja sitten otan tota vaaleampaa ja laitan sitä vähän ton keskemmälle. Ja toi Clean Beauty on siis tällä hetkellä tosi semmonen, siitä puhutaan paljon. Mut siis oikeesti, miekin haluan tuoda tän nyt esille, että Clean Beauty ei oikeesti tarkoita mitään. Et se on täysin tämmönen niinku NS-markkinointiväite. Eli siihen ei oo mitään semmoista standardia, että mitä Clean Beauty on. Ja tuota, se mikä tulee niinku ehkä aiheuttaa ongelmaa on se, että ymmärtääkseni Euroopan kosmetiikkalainsäädäntö on tässä ainakin hiljattain kieltänyt, että brändit ei saa markkinoida niin kuin
sillä, että niissä ei ole jotain semmoista ainesosaa, mikä on todettu turvalliseksi, toisin sanoen. Vähän tälleen, en tiedä, osaanko selittää tätä nyt kauhean hyvin. Mutta siis se tarkoittaa siis sitä, esimerkiksi kun tällä hetkellä on paljon tuotteissa esimerkiksi, että ei parabeeneja, niin sitä niin kun markkinointilausetta ei saisi käyttää, koska parabeenit on todettu turvalliseksi. Niin sen takia sitä ei niin kun saisi käyttää, mutta just Clean Beauty brändit, Clean Beauty brändithän just nimenomaan välttää tämmösiä niin kun kiisteltyjä tuotteita tai semmosia, mistä on ollut joskus jotain. Ja se on toisaalta myös aika vaarallista, koska aina kun jotain otetaan pois, niin tilalle kuitenkin laitetaan jotain muuta. Et sit se on aina vähän semmoista niin kun kyseenalaista. Mut se mikä niin kun tavallaan minua vähän hirvittää just tässä tämmöisessä clean beauty niin kun trendissä on just se, että se tulee lietsomaan niin paljon sellaista niin kun turhaa niin kun pelkoa ihmisiin, mitä mie nyt en ihan hirveästi niin kun arvosta. Noin, nyt alkaa tuo silmämeikki ja mä tekis mieli pistää pikkusen jotain tonne sisänurkkaan. Jotain sen tällä samalla tällä pikkuhyveltimellä. Ja ihan pikkusen tuosta ja laitetaan tonne sisänurkkaan vähän tommosta hehkua. Jepäs otan nyt ihan tämmösen GRN:n kajaalin. Tää on musta. Ja laitetaan sitä tonne yläripsirajaan. Tää on ihan superpehmeä. Pehmeä, niin tästä tulee tosi hyvin pigmenttiä. Enpäs älynyt Instagramissa kysyä, että tehdäänkö kissalainerit vai ei. Mä en ole enää viime aikoina hirveästi tehnyt kissalainereita, koska siis minulla yksinkertaisesti alkaa pikkuhiljaa noi luomen niin kuin siis se tämä osa täältä, tämä raskas luomi alkaa pikkuhiljaa laskeutua. Eli jos minä laitan niin kuin ihan tälleen peruslukemille, niin mulle alkaa tulla tänne tämmösiä poimuja, mitkä tosi paljon haittaa sitä linerin tekoa. Nimi on nykyisin aika pitkälti mennyt ihan vaan tommosella niinku kynärajauksella ilman sen kummempia niinku kissalainereita. Sittenpäs mie teen meikkipohjan ja palataan sitten vielä ennen kuin teen noi muun kasvameikin, niin sit voidaan taas jatkaa siitä. Nyt minulla on meikkipohja. Mie käyn silleen pikaisesti läpi, että mitä mie tälle tein. Elikkä mie pohjustin kahdella pohjusteella. Elikkä tässä oli tää First Aid Beautyn Pores Be Gone Matte Primer, mikä on aivan loistava, jos on isot ihohuokoset. Niin sen laitoin tähän niin kun T-alueelle, nenään, pieleen, otsalle ja sit vähän tohon leukaan. Elikkä tää on semmonen just rasvottuvalle iholle ihan tosi hyvä. Mulla kyllä siis puskee rasvottuvuus onkin läpi, mutta tää tekee siitä niin kun meikin levityksestä tosi paljon helpompaa. Ja se vähän niin kun täyttää niitä ihohuokosia, että ne ei jää niin paljon näkyviin. Ja sitten muualle kasvoille laitoin tätä Jane Eyredalen Smooth Fair pohjustetta, mikä on aivan ihana kosteuttava pohjuste. Niin sitä laitoin meikkivoiteena. Mulla on jälleen kerran Jane Eyredalen Beyond Matte meikkivoide, mikä on minun ihan ehdoton suosikki tällä hetkellä. Jättää tosi semmosen luonnollisen pohjan. Siihen pistin päälle puuteria ja puuterin päälle sitten tohon niin kun T-alueelle, koska siihen halusin vähän niin kun lisää peittoa, niin vielä Jane Eyredalen tätä Pure Pressed Basea. Mutta sitten me jatketaan silmiä. Mä laitan vielä tosta tekoripset, Ardellin vispiisit, semmoset tosi kivan luonnolliset. Mä oon tykännyt ainakin ihan tosi paljon. Sitten enää loppukasvomeikki. Otetaan luomiväriä ja luomiväriä. Otetaan poskipunaa. Jälleen kerran, mä en tiedä, onko tässä enää mitään järkeä edes esitellä tätä tuotetta, mutta siis Makeup Storen must have poskipuna on ihan ehdoton mun lemppari. Ja otetaan Real Techniquesin 300 sivellin ja sillä laitetaan vähän tuonne. Sitten voitais Isadoran Nude Plus Bronzing Powderia. Tääkin on aivan huikee. Tää on nytten Luxien Small Contouring sivellin 512. Ja tää on silleen aika kapea ja pieni. Joten tarvittaessa sitten voidaan vähän isommalla siveltimellä vielä niin kuin häivytellä. Ja sitten highlighteri. Mikäs muukaan kuin Kiko Milanon Gold Waves highlighteri.
Tää on edelleen ihan minun ykkössuosikki. Ja siis harmittaa, että tätä ei nyt niinku oikeastaan saa enää mistään. Mistä tää huuliin? Tääkin alkaa kyllä olla jo aika ikivanha, mutta tää on siis L'Orealin Color It Shine. Tää on, onko tuon 111 sävy? Alkaa olla jo niin kulunut. Mut mie tykkään näistä ihan älyttömästi, nää on ihan älyttömän hyviä. Ja en tiedä, siis tämähän vähän väliin vissiin niinku uudistuu, että jotain nyt sävyjä varmaan on mahdollista saadakin. Ja sit mie laitan vielä tän Puxomin Pink Lady Full On Lip Creamin tähän päälle. Tää on niinku ihan minun ehdoton suosikki. Aika paljon on tullut käytettyäkin. Aukastaa hiukset. Ehkä vois sitten näyttää jotenkin niinku semmonen meikki ja sillä tavalla niinku noi tommoset halo-meikit. Yksi tapa tehdä niitä, niitähän on miljoona eri tapaa tehdä. Ja siinä on nyt se glitteri. Ja mie tykkään siitä, että siellä on niinku toi tummempi tuolla ulkonurkassa. Ja sit pikkasen niinku, kuitenkin niinku väriä, mutta vähän vaaleampi tuossa sisänurkassa. Että se vielä niinku tekee siihen semmosen tietynlaisen muodon siihen silmään. Miltä jäi vielä sanomatta se, että mulla on aika isoja suunnitelmia tässä. Ohimenne mainitsin siinä, että niin kuin haluun parempaa hyvinvointia ja muuttaa elämää, ja se on todellakin tulossa tässä. Ja minun jännittää itteen ihan hirveästi. Minä voin niistä asioista vielä hirveästi täällä kertoa valitettavasti, mutta kunhan niiden aika on, niin ihan varmasti tulen tännekin sitten niistä kertomaan. Ja kaikkea mielenkiintoista on siis tiedossa tässä vielä tämän syksyn ja ensi vuoden alun aikana. Ja toivotaan, että kaikki asiat menee silleen niin kuin itse nyt vähän suunnittelis. Et sitähän ei tiedä, koska kaikki on tällä hetkellä vielä vähän silleen ehkä. Mutta tarkoituksena kuitenkin on tehdä nyt vähän muutosta tähän elämään ja sitä myötä sitten toivottavasti myös vähän niin kuin voida paremmin.